Mikä tää on? Mikä on kysymysmerkki? It was at this moment that he knew. He fucked up. Oi vittu. Oi vittu. Oi vittu. Vitun Sephiroth. Mitä vittua? Siis mä tiesin, että KH2 on Sephiroth, mut mitä vittua? I give up. Siis se ei kerennyt vittu tehdä muuta kuin vaan... Mä kuolin.